Oslon poliisista kerrottiin viime viikolla, että käynnissä on myös 2 muuta tutkintaa, joissa uhreina ovat Mariuksen 2 muuta ex-tyttöystävää. Kumpikin naisista kertoi sosiaalisessa mediassa kohdanneensa henkistä ja fyysistä väkivaltaa Mariuksen kanssa seurustellessaan. Mariuksen pahoinpitelysyyte on saanut suurta huomiota paitsi kotimaassa Norjassa, myös ulkomailla. Nyt saksalaislehti Bild on jakanut shokkikuvia, joissa näyttää olevan kruununprinsessa Mette-Maaritin poika. Kuvassa nähdään Mette-Maaritin poika juhlissa syksyllä 2023. Marius poseeraa ase- ja Dom Perignon samppanjapullo kädessään, Daytona Rolex-kello ranteessaan. Hänen housuissaan on tungettuna 1500 seteleitä, saksalaislehti väittää. Tiedossa ei ole, onko kuvan ase oikea vai jonkinlainen leikkipistooli. Voit katsoa pyssykuvan Bildin julkaisemasta uutisesta. Bildin artikkelissa Mariusta kuvaillaan voimakkain sanankääntein. Hänen elämänsä, aika hallitsemattomassa tilassa, hänen maineensa, perheensä ja Norjan kuningasperheen maine. Häntä ei näytä kiinnostavan lainkaan, lehti tylyttää. Tylytys ei suinkaan ole tuulesta temmattua. Elokuun puolessavälissä ruotsalaislehti Dagbladet uutisoi, että Marius on ollut tekemisissä tuomittujen rikollisten kanssa. Dagbladetin mukaan Marius on viettänyt aikaa, juhlinut ja lomaillut vakavista rikoksista tuomittujen ihmisten kanssa vuosien ajan. Monet asiantuntijat ovat kommentoineet, että hänen lähipiirinsä on turvallisuusriski kuningashuoneelle. Erään Mariuksen ystävän asunnosta löytyi poliisin kotietsinnässä 56 000 Norjan kruunun, eli noin 4800 euron arvosta kokaiinia. Lisäksi asunnosta löytyi anabolisia steroideja.